Tänään me maistellaan tämmösiä patukoita. Pis, tupla ja bouncy. Eli sitä bouncysta tulee aikamoinen bouncy. Niin kuin näette. Ja ekana me maistaa pispisiä. Onko hyvä? Joo, ok. Joo, nice. Entä Jani? Entä Jari? No on toi ihan hyvää. Tuosta pispisistä muuten tuli, että mä rupes vähän niinku pissittää. Tän. Mennä tänne kukkipesään. Joo. Entä Jani? No niin, pakko päästä. No niin, eli nyt maistetaan bountyä. No niin. Entä mulle? Kiitos. On tää ihan ok. Mutta tää maistuuhan kookokselle tai jollekin. Mikä sun mielipide? Ihan jees. Tapa Jari. Tapa Jani. Käytiin tuo Jani ruumis tuonne mehtään piilottavassa, niin ei kukaan sitä löyä sieltä. No, entä tämä tupla? Onko hyvä? No, on tää kyllä ihan hyvä. Niin. No niin. Okei, tuossa on kohta. Joo. Jari! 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 Juu, että kävin tuossa viimeisessä Jarin ruumiinkin sinne mehtään, että joo.